Hei ja tervetuloa heinäkuun vlogille. Aloitetaan nyt näin ihan ensimmäisen viikon puolivälistä. Mä oon aloitellut täällä yhtä myytävää ja toista pitäisi vielä aloittaa. Eli olisi tulossa tällaisesta tummanharmaasta fliisestä pikkuponi. Ja sen tekemisestä olisi tarkoitus tehdä yksi tutoriaali. Ja sitten tulisi myös miniponi tosta mustavalkolaikkaasta mikrovelboasta. Siihen en ole vielä ehtinyt leikkaamaan paloja. Sitten sain tämän mun tilauksen. Taisinkin, olikohan kesäkuun vlogilla, mainita, että kaikkia näitä metalliosia ei jostain syystä enää saa niistä vakiopaikoista, mistä mä oon ostanut, eli siis Suomesta. Niin nyt sitten piti ulkomailta tilata, niin tässä on nyt klipsuja taas, näitä 10-millisiä ja sitten näitä 15-millisiä. Niin pitäisi hetkeksi riittää. Sitten ostin muotoiluhöylän, oranssia tekonahkaa, vielä 2 lisäväriä timanttiketjuille, eli oranssi ja tummanvihreä. Sitten myös tuli lisää näitä nimilaattoja, vähän värejä, jotka oli lopussa, eli tummanpinkkejä, valkoisia ja sitten violetteja. Meinas vielä unohtuu näyttää nämä ompeluklipsut, eli ostin näitä lisää. Niin nyt pitäisi pystyä kasaamaan vähän enemmän varusteita kerrallaan kuin pari. Ja sitten vähän päivitettyä tekonahkakuvaa, eli tässä on tällä hetkellä kaikki myynti- ja tilausvalikoimassa olevat tekonahkavärit. Ensimmäiseltä viikonlopulta mä sain tässä myyntivälitykseen 2 vanhaa mun tekemää kepparia. Toi karvaheppa on vuodelta 23 ja sitten tää velboahevonen vuodelta 22. Mä en omista näitä hevosia, vaan ne tuli mulle korjaukseen, kunnostukseen ja sitten niin, että mä yritän myydä ne eteenpäin. Ja sitten kun saan myytyä, niin mä laitan hevosten omistajalle osan siitä rahasta, mitä me nyt sovitaan. Ja tietysti se hinta, millä mä myyn, niin sanotaan nyt vaikka, että oltais sovittu 90 sen omistajan kanssa, niin sen ajan mukaan, mitä mulla menee näitä nyt kunnostaa ja korjata. Ja sitten jos mä joudun jotain materiaalia käyttämään, niin mä joudun vähän lisäämään siihen hintaan. Eli sanotaan, että myisin sitten vaikka jollain 100. Ja siitä niin 10 mulle ja sitten se 90 menisi sille omistajalle. Jotta tällainen on niin myyntivälitys. Hän on siis itse yrittänyt näitä heppoja myydä jo tosi kauan aikaa. Ja ei niin millään ota onnistuakseen. Ja näissä on tosiaan pikkusen korjailtavaa, niin tehtiin sitten niin, että mä otan ne tänne nyt huostaan, niin kunnostan ne ja laitan sitten myyntiin. Katsotaan niitä nyt pikkusen tästä. Aloitetaan vaikka tästä karvahepasta. Niin tää on oikeastaan aika lailla uudenveroisessa kunnossa. Tää karva nyt on tällaista aika mennyt tällaiseksi huonokuntoiseksi tai pörröseksi, koska tätä ei ole ilmeisesti harjattu tai karstattu. Mutta siitä saa ihan karstaamalla uudenveroisen, ei mitään ongelmaa. Tässä oikeastaan ei mun silmiin osu mitään oikein vikaa. Ehkä täältä on täytteet on vähän lähtenyt täältä leukakuopasta, mutta sen saa ihan neulalla tuolta sitten paremmin paikoilleen, jotta ei tarvitse keppiä alkaa välttämättä irrottamaan. Valopilkku on tässä pikkusen rispaantunut, että se pitää korjata. Mutta muuten tää on aika uudenveroinen. Ja se tuli tosiaan mulle kepin kanssa. Sitten mulle tuli ilman täytteitä tämä toinen heppa. Tää on velboa ja tässä nyt sitten onkin vähän enemmän työtä. Mä en tiedä mitä ihmettä tälle on tapahtunut, koska tästä on jotenkin tullut vino tässä muutaman vuoden aikana. Tämä hevonen oli suora kun se lähti multa. Ja kun mä vähän tarkemmin tarkastelin, niin te näette, että täällä on tällainen reikä tai reikiä. Ja sitten tästä on ommeltu uudelleen. Ja nyt se on sitten vino siitä kohtaa. Mä tässä vähän tutkin ja mä en oikeastaan saa sitä hirveämmin korjattua. Tietysti saumaan pystyn korjaamaan näin. Mutta toi kangas on aika rispaantunut tosta reunasta. Ja se on ihan siis venynyt. Et selkeästi näkee, että toinen puoli on tosi venynyt tästä reunasta. Ainoa, millä mä saisin sen korjattua, olisi siis vaihtaa tähän täysin uusi keskipala, joka ei ole venynyt. Koska siis itsessään tämä kangas ja sen kudos on venynyt. Mutta mulla ei ole enää tätä samaa kangasta. En usko, että ihan hirveästi saan tätä vinoutta korjattua. Ei se nyt mitenkään älyttömästi ole vinossa. Lähinnä näette, että tämä pää sojottaa eri suuntaan kuin mitä toi kaula. Ei kuitenkaan aivan hirveästi. Mutta pikkuinen vinous siinä on, niin se pitää sitten ottaa hinnassa huomioon. Muuten siis tää on aika lailla lähes uudenveroisessa kunnossa tää heppa. Harja on tosi hyvässä kunnossa, korvat on kiinni. Silmät ja sieraimet ei juurikaan ole nukkaantuneet. Ainoa on, tästä no varmaan pystytte näkemään, niin täällä tää sauma purkaantuu. Sieltä on purattu se alkuperäinen ommeli ja sitten käsin koitettu
ommella ilmeisesti päällipuolelta. Täällä on niinku 3 eri väristä lankaa, joista yksi on se mun alkuperäinen. Mutta joo, täällä on tällainen jatkopiirtomerkki sitten. Mutta muuten ihan niinku ok näköinen heppa, ok kunnossa. Jotta, no tämä tulee sitten olemaan halvempi tietysti kuin jos tämä olisi täysin suora. Täällä on tosiaan toinen sierään on pinkki ja sen alla on sitten tällainen pieni valkoinen läiskä. Sitten mä olen näitä myyntiponeja, pikkuponia tummanharmaasta fleecestä ja sitten miniponi tästä laikukkaasta mikrovelboasta. Niin näitä on aloittanut. Tälle tuli tällainen piirto. Sitten sain muistaakseni Ranskaan tai Italiaan pikkuponitilauksen. Se tulee ihan perusvalkoisesta fleecestä. Sille tulee sitten osittainen papurikkokuviointi ja toisesta korvasta haluttiin sellainen luimukorva. Niin sitä pitäisi lähteä tässä tekemään. Ja eilen tuli kyllä postilta pohjanoteeraus. Paketti oli siis lähetetty postin toimipisteeltä ja siellä oli lähettäjälle sanottu, että tämä ehdottaa lähimmäksi noutopaikaksi niin kuin tällaista paikkaa. Ja sitten eilen sain viestin, että paketti on noudettavissa. S-Market, Isokyrö. Joo, tästä on niin kuin yli puoli tuntia Isonkyröön. Ja se ei todellakaan ole mun lähin noutopiste. Tässä on ainakin 6 postin noutopistettä, jotka on lähempänä kuin toi Isonkyrön noutopiste. Niin en tiedä mikä moka siellä nyt on käynyt postin työntekijälle. Jos sä katot siitä koneelta, niin halutaan lähettää paikkaan, jonka postinumero alkaa 66. Mutta sä oot laittanut sen paikkaan, jonka postinumero alkaa 61. Siinä kohtaa pitäisi vähän raksuttaa, että hetkinen, nyt on itse asiassa aika kaukainen postinumero. Jotta ei niinku ole lähimainkaan. Joo, tällaista. Ja mulla ei tosiaan olisi nyt tässä ollut aikaa lähteä sitä isosta kyröstä hakemaan. Niin mä sitten soitin postin asiakaspalveluun siitä heti. Niin siellä työntekijä vähän ihmetteli, että joo, se ei todellakaan ole mulle lähin. No, mähän en sitä sitten vastaanottajana pystynyt käännyttämään sieltä pyytämään siirtoa toiseen noutopisteeseen, koska tämä postin työntekijä oli sen lähettänyt suoraan sinne kaupan osoitteeseen. Eli ei mun osoitteeseen, vaikka paketin päällä lukee mun osoite. Niin sieltä vaan sanottiin, että ota yhteyttä lähettäjään, hänen pitäisi pystyä se siirto sieltä pyytämään. No, lähettäjä sitten otti myös yhteyttä postiin ja hänkään ei pysty pyytämään sitä siirtoa, koska pakettia ei ole lähetetty netin kautta helposti koodilla. Kuvitelkaa tilanne, jossa tää mun paketti olisi Laihian sijasta mennyt vaikka Helsinkiin. Me ei oltaisi saatu sitä pakettia mitenkään siirrettyä sieltä pois. Jotta olkaa ihan tosi tarkkoja, kun ihan vaikka netin kauttakin lähetätte postin paketteja, että se postinumero on varmasti oikein. Saa taas nähdä, että mitä tästä postin touhusta tulee. Kyllä niinku huonompaan päin koko ajan mennään, ei voi muuta sanoa. Seuraava päivä ja sain nämä hepat kunnostettua. Eli oikeastaan tältä karvahävältä mun piti täällä vähän niin kuin neulan avulla pikkusen liikutella nyt vanuja tuolla sisällä, kun tässä oli niin kuin tyhjempi kohta molemmilla puolilla. Niin nyt se on taas hyvä. Ja sitten tietysti siistin karvan. Se on taas, no ei nyt uuden näköinen, mutta lähes uuden näköinen. Nämä valopilkut mun pitää muuten vielä tehdä uudestaan. Ne on vähän haalistuneet. Ei oikeastaan muuta tekemistä tässä. Täällä on tosiaan tällainen pieni turpapilkku tuolla. Ja tämä tulee myyntiin ihan kepin kanssa, koska tällä on jo tämä pysyvä kepin kiinnitys tässä. Toki on mahdollista ostaa, tietysti ilman keppiä, mutta se sitten tulee maksamaan enemmän kuin mitä normaalisti, koska nyt mä joudun sitten käyttämään aikaa siihen, että mä puran ton kepin tuolta. Sitten tämä Velboa-heppa. Tässä oli vähän enemmän tosiaan työtä, niin mä korjasin ton sauman tosta, mikä oli purkaantumassa ja löystynyt. Ja sitten mä sain tätä vähän pikkusen paremmaksi, jotta se ei ole enää niin vino, mitä se oli. Mutta kokonaan mä en vinoutta valitettavasti saanut pois. Tästä nyt pikkusen voi nähdä, että se jäi vähän vinoksi, mutta ei tosiaan niin paha mitä se oli. Mä näitä saumoja tästä vielä siistin noita karvoja tosta, jotta ne jäi nyt ommelassa vähän tonne väärälle puolelle, mutta siistin ne siitä. Niin, näette nyt, että tää pää niin kuin pikkusen osoittaa tänne eri suuntaan, mitä tää kaula, jotta se ei ole niin kuin täysin suorassa linjassa, jotta pää vähän niin kuin kallistaa tähän suuntaan. Mä laitan sinne myynti-ilmoitukseen kehotuksen, että mieluusti ostaa kepin kanssa, koska vielä sillä kepityksellä mä pystyn ihan pikkusen saamaan tätä suoremmaksi, jotta mä niin kuin työnnän sen kepin tänne
aika ylhäälle päähän, niin sit mä saan sen vielä sieltä sisäpuolelta tukevoittamaan, niin ehkä vielä muutama millisadan tästä vinoudesta pois. Tällä mä nyt ajattelin, että se tulee vähintään 20 tai 25% halvemmalla myyntiin kuin mitä tän niin kuin oikea hinta olisi. Nythän tän hinta olisi noin jotain 110 € täysin uutena, mutta koska tää on vanhempi hevonen, tää on vanhalla mallilla tehty, ajateltaisiin lähtöhinnaksi jotain ehkä noin 100 €. Mutta koska tämä ei ole uusi, tähän piti korjauksia tehdä ja se on hieman vino, niin siitä vielä se noin 20-25 € pois, koska on niin sanottu kakkoslaatuinen hevonen. Mä käyn tästä nyt ottamassa kuvat näistä. Ja karvahäppäkin siis tietysti tulee halvemmalla myyntiin, kun se ei ole täysin uusi ja se on vähän tällaista vanhempaa mallia, jotta tietenkään kumpikaan ei tule uudenveroisen hevosen hinnalla myyntiin. Ja sitten tuosta velvohepasta vielä otetaan enemmän pois. Tosiaan purkamisen yhteydessä keskipaloa on onnistuttu jotenkin venyttämään ihan älyttömästi, niin vaikka mä ompelin uudestaan, niin sitä ei saanut sitä vinoutta enää korjattua. Saatiin nyt kuitenkin ihan suht ok kuntoiseksi niin, että justiin sen kehtaa myydä. Joten alennus tulee siihen ja hinta tietysti sen hevosen kunnon mukaan. Molemmille näille. Tulostettiin myös vähän erivärisiä hakkamoreja, eli tähän mennessä on testattu vain noita teräksen värisiä ja sitten harmaita, mutta nyt testattiin vaaleanvihreitä. Ja näitä on siis muissakin väreissä saatavilla, punaista, mustaa, sinistä, keltaista jne. Ja hinta on 3 € pari. Kuun puolivälistä mä oon taas suunnitellut muutamia uusia myyntivarusteita, eli tällaiset muotoilut loimet. Mä oon aikaisemmin ihan jotain muutamia muotoiltuja loimia tehnytkin, mutta ne ei ole päässyt valikoimaan asti. Eli tää on niin kun vähän korkeampi täältä niin kun niskasta. Sitten se niin kun on hieman pyöristetty tossa ja sitten ihan perus. Tein nyt 2 tällaista mallia näistä kuviollisista fliiseistä, mitä mulla oli tuolla ylimääräisenä. Niin tällaiset tulee myyntiin ja tilausvalikoimaan. Ja sitten mietin vielä, että laittaisinko mä ehkä toiseen tai molempiin näistä pehmustöitä, niin saataisiin siitäkin mallikuvat. Sitten näitä rintarien martingaaleja on mennyt ihan super paljon nyt. Heti kun mä listasin ne Etsiin, niin niistä tuli niin kuin se bestseller tälle kuukaudelle. Ja tässä on tällainen vaaleansininen versio, vielä vähän keskeneräinen, ja tähän ei tule sitä pehmustetta tuohon keskelle. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, että mitä mä oon viimeksi teille näyttänyt ja kuvannut. Niin täällä olisi tilausminiponi ruskeasta karvakankaasta ja sitten tekisin tällaisen myyntiminiponin punaruskeasta karvakankaasta. Sellaisia siinä aloittanut ja yhden tilaajan kanssa tulee vielä keskustellaan. He miettivät vielä, että mistä kankaasta he haluavat. No olisi kiva saada se tässä nyt samalla sitten ompeluun. Joten joo, tässä varustetilauksia tehdessä mennyt viime viikko ja tämä viikko oikeastaan. Ihan hyvä määrä tulee nyt tilauksia ja myös ihan Suomi-materiaalitilauksia sitten. Nyt on pakko myöntää, että en muista näytinkö mä nämä 2 myyntiponia valmiina, mutta ton näköinen tuli tosta laikukkaista miniponista ja sitten tummanharmaista pikkuponista. Tein sille tosiaan upotetut sieraimet. Viikko on pääsääntöisesti jatkunut näiden tilarien edistämisellä, eli mulla on nyt kaikki nämä, mitä mä teen tällä hetkellä miniponeja, 2 tilaria ruskeasta karvakankaasta, toiselle tuli mustaharja ja piirto ja toiselle sitten tummaruskea mohairharja ja läsi. Toi keskimmäinen tossa on punaruskeata karvakangasta. Sillä on tollanen, mikähän toi niinku olisi, lyhyt tähtipiirto. Tai iso tähti, joku tollanen merkkinä. Ja sitten tein vaaleanruskean villasekoiteharjan. Eli tosiaan mä just niin saan harjat tehtyä näille. Siitä oikeastaan puuttuu silmät ja sieraimet. Sitten tuolle läsipäiselle tilarille tulee tummanoksia ja pinkkejä turpaan. Ja saatan myös tehdä tuolle myytävälle jotain. Edelleen materiaalitilauksia menee kiitettävä määrä. Tässä olisi taas tällainen yksi. Pitää vielä sitä varten tehdä grippiohje tuosta punaisesta gripistä. Ja tietysti perusvarustetilauksia. Niitä kävin taas tänään torstaina postittamassa. Ja samaten myös sovittiin sinne kaupan eteen haku yhden ostajan kanssa. Niin hoitu sitten samalla siinä, ettei hänen tarvinnut lähteä hakemaan niitä täältä. Jotta pääsääntöisesti siis, jos haluaa niin kuin haun tuotteelle, ettei joudu maksamaan postikuluja, niin pitää hakea täältä meiltä toimipisteeltä. Mutta sitten tilanne, jossa mä olen vaikka menossa käymään postissa ja kaupassa kuten tänään, niin jos se on lähempi paikka ostajalle ja sopii hänelle ja saadaan sovittua sellainen hyvä aika, joka käy mulle, niin sitten on myös sellainen mahdollista, mutta pääsääntöisesti aina pitää sitten hakea täältä.
Tällä hetkellä tilaushepatkin tosiaan valmistuu siis aika nopealla aikataululla, että mulla on nyt pari kuukautta ollut noin viikko-puolitoista viikkoa se niin kuin tilareiden valmistumisaika. Ei nyt mitenkään älyttömän paljon tule muita tilauksia ja sitten toisaalta mitä tulee niin on aika yksinkertaisia nopeita tehdä. Jotta mitä ennen, niin kuin vaikka tuli tosi paljon suitsitilauksia, niin se tietysti menee vähän enemmän aikaa kuin jonkun rintarimmen tekemiseen. Niin sen takia on ollut sitten nopeammat valmistumisajat tilareilla. Mulla jäi viime viikolta vähän noitten tilarien ja myytävien silmien ja sierainten ompelu kesken. Elikkä tein ne tässä alkuviikosta loppuun. Muutenkin tarkoitus, että nyt tässä noin alkuviikosta viikon puoliväliin mennessä saisin noin valmiiksi. Ja sitten on varustetilauksia tullut ja tehty tässä. Tuolla on jo 2 tilausta pakattuna. Yllätyin, että Etsissä tuli nyt siis suitsitilauksia, koska mä en oo sieltä saanut suitsitilauksia varmaan 2 kuukauteen. Niin ne tuli tosiaan 2 eri tilausta. Molemmat näistä suitsista on Ocean suitsia, toiset mustat ja toiset sitten tummanruskeat. Ja niissä on aito D-kuolain. Sitten kuolaintilaus ja rintarimmin martingaali ja riimu. Ja tuolla pakattuna oli jo ohjat ja sitten 1 suomitilaus, jossa meni krippiohjat, hakkamorekuolaimet, solkia ja strassia. Ja mulla on nyt soljet oikeastaan melkein lopussa. Mulla on niin kuin noita 9-millisiä solkia 4 kappaletta ja 10-millisiä, jäiköhän niitä 3 vai 2 kappaletta tonne, vai peräti vain 1. Niin, vähän tässä nyt jännitetään. Mä laitoin tosiaan viime viikolla ja tilauksen matkaan, missä pitäisi tulla solkia. Jos mulle tulee ihan hirveästi nyt lisää suitsitilauksia, johon mä tarvitsen noita pieniä solkia, niin pitää vähän alkaa soveltamaan. Mulla on vähän isompia solkia sitten jäljellä, jotain 5 kappaletta, jotta sit pitää siirtyä niihin, jos pienet soljet pääsee loppumaan. Mutta toivotaan, että solkitilaus ehtii tulla hyvissä ajoin perille. No niin, seuraavana päivänä ollaan saatu nyt nämä tilarit ja myytävä valmiiksi. Elikkä kaikki nämä on miniponeja. Myytävä on tosta punaruskeasta karvakankaasta. Tein sille tällaisen ison tähden, vai mikähän toi nyt olisi. Sitten tämä toinen tilari ruskeasta karvakankaasta. Sitten sille tuli mallikuvan mukaiset turpatummennus ja pinkkiä turpaan. Nämä on nyt tosiaan vähän vielä kuivumassa tässä, koska tein justiin valopilkut ja nuo tummennukset. Ja tuolta löytyy viimeinen tilari myöskin ruskeasta karvakankaasta. Mustalla villalankaharjalla ja piirrolla. Se menee ihan ilman täytteitä, mutta toiselle tilarille pitää sitten vielä laittaa keppi. Ja otin myös kankaat jo seuraavaan tilaukseen. Se on muistaakseni ponikokoinen ehkä, mitä tarkistaa. Niin tällaista vaaleanruskeasta velposta. Ja mä myös ajattelin, että voisin tässä nyt, samalla kun otan näistä tilareista ja myytävistä kuvia, niin että ottaisin näistä vanhemmista myytävistä kunnostushepoista uusia kuvia, kun ne on nyt ollut osa mulla aika kauan myynnissä. Ja siellä on jo aika vanhat kuvat. Osa on niinku talvella otettuja kuvia, niin otetaan nyt vähän päivitettyjä kuvia niistä. No niin, kuvat otettu ja otin tosiaan yhdestä vanhasta kunnostuskäppäristä myös uudemmat kuvat. Nyt latailen niitä koneella ja seuraavaksi sitten laitan myyntiin ton myytävän. Ja sitten pitäisi kepittää tämä tässä etualalla oleva miniponi vielä. Ja joo, sitten vähän yhdestä tilanteesta, joka tässä nyt on ollut meneillään jo 2 kuukautta. Toukokuussa mä tein sellaisen miniponitilarin tummanruskeasta velpoasta. Ja se oli tosiaan Amerikkatilaus. Ja se oli sitten joskus kesäkuun alussa mennyt perille Amerikkaan. Ja sitä oli yritetty toimittaa keskellä päivää, jolloin vastaanottaja ei tietenkään ollut paikalla. Ja jostain syystä he eivät sitten olleet jättäneet sitä pakettia sinne niin kuin ovelle, niin kuin yleensä jätetään, vaan se oli viety mennessään. Siitä kuulemma on jätetty paperinen ilmoitus, mutta sitä paperista ilmoitusta ei ole missään, sitä ei ole löytynyt. Ja mä sitten kuun puolivälissä kävin seurailemassa, että onhan kaikki tilaukset noudettu. Ja huomasin sieltä sitten tämän yhden tilauksen, että sitä on yritetty toimittaa, mutta vastaanottajaa ei ole saatu yhteyttä. Tai itse asiassa oli jo ennen kuun puoliväliä, koska mä sitten välittömästi siitä laitoin tälle tilaajalle sekä etsiviestin että sähköpostia. No mä en saanut tähän tilaajaan sitten minkäänlaista yhteyttä, niin mun piti vähän leikkiä salapoliisia netissä sitten 2 päivän kuluttua, kun oltiin siinä kuun puolivälissä. Niin mä löysin hänen nimissään olevan puhelinnumeron netistä. Ja sitten laitan sinne viestiä. Ja selviää, että kyseessä on tämän vastaanottajan tytär. Ja siinä hänen kanssaan sitten viestiteltiin heti ensimmäiseen viestiin niin kuin laitoin, että soittakaa sinne lähimpään postitoimistoon tai että niin kuin sopikaa, jotta käytte hakemassa sen paketin jostain tai sitten, että he yrittävät uudelleen toimittaa sitä pakettia. Viimeisimpiä, mitä me oltiin viestitelty noin 20. päivä sen vastaanottajan tyttären kanssa, niin lähetystiedoista katsottiin, siellä luki, että
Sovithan uudelleen toimituksen viimeistään 8. heinäkuuta, koska 9. heinäkuuta paketti lähtee takaisin. No seuraavan kerran, kun mä käyn seurantatietoja katsomassa, on 25. päivä. Ja siellä lukee, että paketti on matkalla takaisin Suomeen. Senhän piti olla vielä 1,5 viikkoa siellä Amerikassa, ennen kuin se lähtee takaisin. No joo, no niin siinä sitten kävi, että paketti on ainakin siis seurantatietojen mukaan lähtenyt palautumaan. Se on tullut Tanskan kautta ja on tullut Suomeen Helsinkiin. 26. päivä kesäkuuta. Ja siitä on nyt kuukausi. Siitä paketista ei ole kuulunut yhtään mitään sen jälkeen. Mä viime viikolla soitin tonne postille, että mikähän tämän paketin tilanne on. Ja silloin siellä sanottiin, että joo, se on todennäköisesti niin kuin menossa tullattavaksi. No, nyt on tosiaan kuitenkin kuukausi kulunut. Soitin tänään uudelleen asiakaspalveluun, tai he oikeastaan soittivat mulle sieltä. Nyt on vähän epäselvää, että onko se paketti edes tullut Suomeen ikinä. Että he laittoivat nyt Amerikan päähän taas kyselyä tästä paketista. Jotta joo, en nyt yhtään tiedä, mihin tämä tilaus on päätynyt. Onko se tulossa takaisin mulle? Niin kuin todella kummallinen kyseenalainen tilanne nyt. Ei ole tällaista kyllä ikinä käynyt. Taisin koota viimeksi jotain pari päivää sitten. Sen jälkeen mä oon tehnyt yhden ohjatilauksen ja sitten toissa iltana mä leikkasin palat tähän tällaiseen ponitilariin. Ja sitten oikeastaan eilisen päivän ja nyt sitten tänä aamuna mä tein tätä, jotta tää niinku valmistui ennätysajassa oikeastaan. Tää on, kuten sanoin, ponikokoinen vaalearuskeasta velvoasta. Sille tuli valkoinen harja, eli on väriltään palumiino. Sitten tummennokset turpaan ja silmien ympärille sekä tollainen pieni tähti. Suitsiksi tilattiin mustat englantilaiset suitset irrotettavilla ohjilla ja otsapannassa 2 riviä vaaleanpunaista strassia. Eli tällainen oikein kiva kaveri. Ehti nyt sitten tähän samaan postituserään kuin noi edelliset tilarit. Tilaukset lähetetty ja hain samalla mun materiaalitilaukseni, joka oli tullut. Elikkä tässä pääasia, mitä mä nyt ostin, oli noita solkia, koska mulla on soljet aika lailla niin kuin täysin loppu. Niin tossa on 100 solkea, 10-millisiä. Sitten on 21-millisiä ja 18-millisiä rinkuloita. Noin 18-milliset oli myös loppu. Ja niitä menee tosi paljon niihin rintaremimartingaaleihin. Sitten vielä 2 lisäväriä näihin timanttiketjuihin. Eli vaaleanpunainen. Ja sitten mä en ole vielä osannut päättää, että onko toi toinen kultainen vai keltainen. Sitä myytiin keltaisena, mutta mitä mä niistä kuvista katoin, niin mun mielestä se oli enemmän kultainen. Ja mulla ei ole väliä, mä tarvin molempia niitä värejä. Niin kuin jossain valossa tää näyttää ihan keltaiselta, mutta sitten pääasiassa mä sanoisin, että se on ehkä kultainen. Pitää vähän nyt tutkiskella tarkemmin eri valaistuksissa, että kumpi se oikeasti on, keltainen vai kultainen. Sitten parit strassivärit lisää, värejä, jotka oli loppumassa, pinkkiä keinonahkaa ja sitten muutamia uusia tettyvärejä. Ja no lisää valkoista, koska se on aika lopussa. Näitä menee myöskin niihin rintaremimartingaaleihin tosi paljon. Tuli pinkkiä, vaalearuskeata, valkoista lisää, vaaleanpunaista ja sitten keltaista. Ja sitten piti olla vihreä, mutta kuten näette, tämä ei tosiaankaan ole tettykangas, tämä on fliisekangas. Niillä on siellä käynyt nyt joku moka. Mä laitoin heti reklamaation menemään ja sain itse asiassa rahat jo sieltä takaisin. Ja vieläpä alennuskupongin pahoitteluiden kerran. Pitänee laittaa nyt sitten uusi tilaus menemään vihreälle tettylle. Ehkä tällä kertaa eri tettyä tai käy toista kertaa näet, että sieltä tulee myös väärä. Mutta tää on niinku justiin sopivan kokoinen pala yhteen loimeen, jotta pystyn sen kuitenkin hyödyntämään. Mutta tällainen materiaalitilaus. Aika olla tällaisia pakollisia täydennyksiä nyt tässä, etenkin noi soljet ja renkaat. Nyt on ollut sellaista, että niin kuin siis perusmateriaalit, joita mulla on niin kuin vuosiakin ollut, esimerkiksi noita 18-millisiä renkaita, niin mulla on ollut vuosia niitä ja mun ei ole tarvinnut niitä ostaa lisää, mutta nyt sitten yllättäen ne loppuu. Ja samaten sitten nuo isommat rinkulat ja soljet ja samaten strasseja. Vihreätä mulla on ollut siis 1 rulla varmaan 5 vuotta, niin nyt se on sitten lopussa. Ja samaten sitten noin muut värit on loppunut. Ja pinkki keinonahka loppu. Ja no noi tettyt ei ollut nyt pakollisia ostoksia, paitsi toi valkoinen. Mutta mä haluan uusia tai enemmän värivaihtoehtoja pehmusten valikoimaan, niin ostin sitten noin. Ja tietysti timanttiketjutäydennyksiä. Listalla nyt oli vaaleanpunainen ja keltainen. No, keltainen on edelleen, koska toi nyt ehkä kallistun enemmän siihen kultaiseen ton värin kanssa. Mä lähden tässä kohtaa nyt käymään 2 kunnostusprojektia. Eli tässä on tällainen tettystä tehty, aika tällainen pienikokoinen, että niin kuin
Vähän mun ponia pienempi jopa, mutta ei kuitenkaan ihan niin pieni kuin pikkuponi. Et tulee varmaan sitten ponina myyntiin. Ja sitten tällainen kirjava ponikokoinen myöskin fliisekankaasta. Tää on ton Lehdenvuoren tekemä vanha keppari. Niin kunnostellaan nämä 2 nyt tästä. Tällä ainakin on karvan siistimistä ja varmaan vähän harjan siistimistä. Tuolta pitää varmaan noita niin kuin maalauksia pikkusen parannella. Niistä on tullut aika tollaset niin kuin kuivahtaneen näköiset. Mutta joo, mun pitää nyt täyttää nämä ensin ja siitä mä näen, että pitääkö korvia siirtää ja kenties uusia silmiä, sieraimia jne. Täältä löytyy jotain likalaikkuja tästä kaulan alaosasta. Tässä on tällainen ruskehtava. Sitten tässä on niinku jotain vähän punertavaa jopa. En tiedä mistä se on tullut. Ja vähän tutkailin tarkemmin tätä turpaa, niin tässäkin on jotain likaa. Jotta mä aloitan sillä, että mä pesen tämän kirjavan, jotta saadaan siitä puhtaampi. Tää on näköjään vuodelta 2017. Seuraava päivä, kunnostukset valmiit. Elikkä toi kirjava pääsi tosiaan pesulle. Sitten mä vähän siistin noita sen maalattuja pilkkuja. Ja laitoin noita korvien sisäosia vähän paremmin kiinni, koska niitä ei oltu ommeltu ollenkaan. Oli ommeltu vain noin ulkoreunat. Sitten vähän siistin harjaa, lähinnä vaan tasailin noita latvoja. Ja tein uudet silmät, koska mun mielestä ne vanhat oli vähän liian pienet. Toki mä jätin ne vanhat silmät tonne uusien silmien alle, mutta mun mielestä se on näin nätimpi. Kiinnityskohtaan tonne jäi vähän sitä punasta. Sitä ei niin kuin saanut lähtemään putsaamalla sieltä, mutta se on onneksi vain tuossa kiinnityskohdassa, että se ei tuu tuohon hevosen kaulan puolelle. Eli se jää sitten kepityksessä piiloon. Ja toinen on tällainen pienempi poni, tosiaan tästä tettystä. Siltä mun piti korjailla pari reikää. Tuossa silmän alla oli 1 reikä ja sitten tuolla kaulan saumassa. Sitten siistin tuon parran tuolta ja siistin harjan. Ja se oli mennyt niin kuin tosi sellaiseksi rastaiseksi ja paakkuiseksi. Vähän selvittelin sitä. Nyt se on tuollainen aika kevyt ja pörröinen. Täällä on tuollainen aika söpömerkki. Tää on aika tällainen veikeän näköinen kaveri. Mutta näissä nyt ei ollutkaan tämän enempää tehtävää. Ja molemmat on tällaisia mun mielestä kivan persoonallisia. Jopa hevosia, jotka mä olisin joskus aikoinaan pitänyt itselläni. Joten mä tykkään aika paljon näistä molemmista. Mulle tulee harvoin sellaista tunnetta, että mä haluaisin pitää tämän keppihevosen, mutta nyt pitää sanoa, että tämän kirjavan kanssa on sellainen tunne. Sitten myös olen saanut seuraavaa tilaria aloitettua. Tää on Italiaan tilaus miniponi punaruskeasta karvakankaasta. Täälle tulee sitten läsi ja vaaleanruskea mohairharja. Sitten tuossa on yhdet enkut, jotka sain myytyä. Ja tuolta löytyy sitten materiaalit pinkkeihin hannoverilaisiin, jotka on jo leikannut. Sitten aloin myös luonnostelemaan tuossa uutta kaavaa. Tarkoituksena oli se, että siitä tulisi enemmän sellainen, voisiko sanoa niin kuin länkkätyylinen, jotta toi pää olisi paljon loivemmassa kulmassa verrattuna kaulaan. Niin lähden sitä tässä vielä parantelemaan ja sitten toteutan siitä jossain kohtaa hepan ja katsotaan sitten, että millainen se on. Sain myytyä vakiaasiakkaalle tämän myyntivälityskarvakepparin. Sille pitää vielä parit varusteet tehdä. Se on nyt myyty ja sain jo laitettua omistajalle siitä rahat. Vielä se velvoheppa on myynnissä. No niin, nyt ollaan päästy ihan viikonloppuun. Vielä on ensi viikon puolikas tätä kuuta jäljellä. Mutta katsotaan nyt, mitä mä tämän viikonlopussa tein. Elikkä mä tein tämän miniponitilarin. Tää lähtee tosiaan Italiaan. Tää on pitkästä aikaa nyt tästä alkuperäisestä punaruskeasta karvasta vaaleanruskealla mohairharjalla. Sitten sille tuli tällainen aika leveä läsi. Ja sille sitten tuli tällaiset ruskeat englantilaiset suitset. Laittaa nekin nyt sille päähän, niin saadaan sitten pakata tämä. Eli tämän näköiset ihan perus simppelit englantilaiset ilman koristeita ja ruskeat väritetään. Tää tilaus on nyt valmis ja se menee tosiaan kepin kanssa. Sitten tämä myyntivälityskeppari, niin tälle tein nuo varusteet. Täällä on nyt nämä meksikolaiset, laitetaan ne päähän, ne on täällä nyt vielä ihan osina, koska näihin tuli irrotettava otsapanta. Ja mä just ompelin niihin nuo koristeet, niin kasataan nämä nyt tänne hipan päähän. Meillä tulee ensi viikolla olemaan parit juhlat ja muutenkin vähän kaikenlaista siinä, niin todennäköisesti mä tuun ensi viikolla vain tekemään sitten lähinnä varustetilauksia, mitä tulee.
Ja no, jos mulla nyt tulee joku hevostilaus, niin saatan sit sitä aloittaa. Tälle tosiaan tuli tällaiset pinkkiteemaiset varusteet. Tai oikeastaan tällaiset niinkun pinkki vaaleansini turkoosit. Jos nyt tarkkoja ollaan. Täältä löytyy tämä otsapanta, 3 riviä timanttiketjua. Laitoin keskelle ton pinkin ja uloimmat rivit on sitten vaaleansinistä. Laitetaan se tonne. Tällaiset ja sitten täältä vielä pohjat, pyöräpunaiset pohjat, vaaleansinipinkit. Kivan erilaiset suitset, että ei ole mikään peruskoristeettomat meksarit vaan. Ja sitten sille menee tällainen turkoosiloimi, johon tuli pinkki pehmuste tonne selkään ja myös pinkit hihnat. Eli tällainen kaveri. Ja no sitten olen tehnyt varustetilauksen, jossa menee pinkit hannoverilaiset strassikoristeilla. Ja sitten valmiit siniset englantilaiset suitset. Simppelit, nämä on jostain osittain jämänauhasta ja osittain tekonauhasta tehty nämä enkut. Eli tällainen tilaus ja tämä lähtee Australiaan. Ja joo, ei tässä sitten muuta. Mä oon oikeastaan keskittynyt taas vähän videoiden editointiin ja sitten myös videon tekstittämiseen. Sain yhden täyspitkän, melkein tunnin mittaisen videon tuossa just niin tekstitettyä tänään. Ja nyt sitten pitäisi jatkaa vielä videoiden editointia, muun muassa tätä heinäkuun vlogia. Ja koska meillä nyt on tulevalla viikolla aika paljon kaikenlaista ja mä veikkaan, että mä en niin kuin mitään kiinnostavaa näytettävää teille saa, eli en niin kuin ehdi tekemään uutta heppaa tai mitään tällaista, varustetilauksia lähinnä ja sitten mä koitan keskittyä videohommiin, niin tehdään tässä kohtaa nyt sitten videon lopetus. Eli joo, heinäkuu oli aika tuottoisa kuukausi itselle, että sain ihan hyvän määrän hevosia tehtyä ja sitten myös kunnostuksia ja tietysti varustetilauksia. Tässä nyt oli nämä pari hyvin helteistä viikkoa, niin mä oon lähinnä vaan ollut täällä sisällä, kun täällä on paljon viileämpi. Niin olin sitten oikein produktiivinen näiden kepparitöiden kanssa. Mikäs tällä kertaa näistä hevoista, jotka tällä videolla ollaan tehty, niin oli teidän lemppari. Mun lemppari oli se sellainen Palomino-poni, jolla meni ne suitset mukana. Se taisi olla justiin se edellinen, minkä mä sain valmiiksi, eli ennen sitä miniponia. Niin se oli jotenkin sellainen oikein kivan, veikeän ja pirteän näköinen kaveri. Sitten muistakaa tilata kanavaa, tykätä videosta, jättää kommentti ja nähdään sitten seuraavalla videolla ensi viikolla. Siihen asti, moikka!